Ripeli jotain paskana. Oo, etu siitä. Oi oi. Se nyt käy oi oi. Ai. Ai vähän pyydä anteeksi. Anna kyy klippiä fialle. Mitä? Vittu, siinä meni! Voi siinä vittu! Meni. Mä oon ihan paskalla paikalla. Kattokaa nyt, mitä mä sanoin. Just. Ei vittu! Oh my fucking god, Joltsu! Oho, nyt tapahtuu, kattokaa! Törmää väle. Ai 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 ai! Mitä? Ei mitä helvettiä! Mitä vittua nyt tapahtuu? Jumalautta. Jaha, jaha, jaha. Jaa. Joo, ja tää mun äijä meni tänne varikolle. Voi kulli.